hyvä palata kotiin ja siitä siipille ensimmäinen pallo. Ja lyömään numero 11, Esa Kejoli. Kolmoselta mies kotiin ja sen jälkeen haraheitolla toinen. Ja näin Siilijärvi on siirtynyt 2-0 johtoon. Peli palkkaa tästä rullaamaan. Danilla 2 lyöntiä jäljellä. Nostaa korkeuksiin, ne kohti otetaan pois näin, että tyhjennä on jokin. Näin vapaalla ykköselle jäädä saattelemaan Jani Moira. Vinkki on äijä. Kunnan voi kunnan, kun tommoset kintaa. Vinkki. Joni kakkoselle ja Janilla 2 lyöntiä jäljellä. Ja sieltä kakkoskonen lyömällä ihan. Vähän keskittää ja voittilaan sitten. Oli ykkös kakkoskonen, mistä viimeinen lyönti. Ja sitten se otti koppi ja poltti kolmoselle. Ja ne menee keittiin. Erinomainen lyönti tunnusten välistä linjaa ja tällä varsilyönnillä takapäät täy. Vaan koppia tai sitten näppyä. Tästä keskellä. Ja vähän Jokeri ja saa Kejoli. Nyt tulee ehkä takkia. Come on!
tuleekin Siipelle avaus. Juoksu tälle jaksolle näin Siipelijärvi johtaa toista jaksoa 1-0. Pois, tyhjenee ja kuulee kärjää. On Jokille lyö. Tuohon keskelle. Joni haavattuu ja Työmään vesiosuuskunnan kummipelaaja Petri Parta. Tilanne jatkuu. Ja näin siitä
irtoisi kotipesästä, kun pallo meni kakkosvahille kopiksi. Ja näin Kuhla on pelannut 4 vuoroparia tällekin jaksolle ja tehnyt siis 2 juoksua. Ja nämä näiden kauden juoksun ansiosta pakotettiin Siilijärvi vielä sisälle. Ja jopa niin pakotettiin, että Siilijärven on tehtyä vähintään 1 juoksu. Toi! Akula! Missä on Akula? Tänne! Tästä toinen! Siilijärveltä kärki numero 1, Erno Tuomainen. Onko se nyt 5? Tosi hyvä.